9 kuukautta kisoihin aikaa. Ollaan maaliskuisena perjantai-päivänä Tampereella ja kisojen ensimmäiset promokuvat otetaan tänään. Tuukka Kiviranta, Seinäjoen pelivelis, tuli ottaa meille hienoja kuvia ja pelaajat, meidän naiset, on upeasti messissä. Ollaan kuvaamassa naisten MM-kisoihin tämmöistä promomatskua täällä pitkin Tamperetta tää päivä. Ja Magical Together on teema, niin täällä on meidän mallit sitten vähän erilaisissa asusteissa kuin yleensä on nähty. Ja kuvaajana tämmöinen projekti on tosi mielenkiintoinen, tämmöistä just mitä itse tykkää tehdä. Aika haastava kuitenkin kuvaajan näkökulmasta, mutta se tulee hyvä päivä, kun henki on ryhmällä kohdalla. Jees, eli setin viimeinen kuva otetaan tässä nyt sitten tämmönen poliisit vastaan roisto agentti meininki, että vähän vauhtia ja katsotaan miten meidän käy.